Moi Lisette. Moi. Miltä se nyt tuntuu olla siellä? Hyvältä ja jännittää. Hyvä. Pieni jännitys on aina hyvästä. Joo. Se sanoi tuossa äsken, että sä haluaisit tehdä levy, mikä olisi täynnä hyviä biisejä, niin minkälaisia ne biisit olisi? Millaista musiikkia sä haluaisit päästä tekemään? Menevää musiikki. Suomeksi vai englanniksi? No, varmaan englanniksi, en mä tiedä. No mut sitä kerkee vielä miettiä. Joo. Tänään kuitenkin laulat ihanan Jannikan biisin. Ole hyvä. Otit kiinni turvapaikan, teimme sinun sylis. Mitä minä teen, minne minä menen, jos sinä lähdet ja se teet mut niin. Soikeksi onnesta, onnesta, vaikka pelkäisin. Lisette, se ihan turhaa jännititkö, se sanoit mulle ennen tätä lähetystä tuolla takana, että mitähän se Jannika miettii siitä, että mie veän tämän biisin. Ja mä oon ihan varma, eikö ollut loistavaa? Siellä tapahtuu.